Tämä tarha on tässä toisaalta siksi, että tässä on aika hyvät mesimaastot tuossa jokivarressa ja tässä tätä horsmaa näkyy tässäkin. Ja yksi hyvin tärkeä sijoittelunäkökohta on se, että tähän pääsee autolla ihan viereen. Eli varsinkin sadonkorjuu aikana se on niin kuin tärkeää saada hunaja helposti ja puhtaasti sitten kyytiin. Eli nuo kennot, jotka on auki, niin ne on myös tyhjät. Tämä voidaan ottaa sitten. Tässä ei ole tuota peittämätöntä hunajaa kuin ihan vähän. Tässä sitten kun on näitä avonaisia kennoja, niin siinä pitää olla varovainen, ettei se tuo harja niin kuin ui tuolla kennoissa. Ettei se heti sotkeutus, koska siihen sitten rupeaa tarttua roskia. Mä näytän toisen tavan, millä nämä mehilät saadaan tästä kakulta pois. Eli pidetään sitä tukevasti kiinni ja sitten vaan lyödään nyrkillä tänne näin. Varsinkin jos niitä on paljon siinä, niin ne romahtaa tosi näppärästi siitä alas. Otetaan tästä kakusta tukeva ote ja esimerkiksi tässä pesän päällä ravistetaan sitä. Ja jos se hunaja on liian märkää lingottavaksi, niin se roiskuu sieltä hyvin herkästi ulos. Mutta jos se on tarpeeksi kuivaa, niin tämä kakku ennemmin repiää tai taittuu ennen kuin se hunaja sieltä lähtee roiskumaan. Kun on tämmöisiä paksumpia kakkuja, että tulee ihan selvästi tänne niin kuin ulkopuolelle tämä kakun pinta, niin sitten tuonne laatikkoon laitteessa varoa, ettei se liiskaannu painuttua, koska se alkaa sitten vuotamaan ja valuttaa sitten hunajat. Tässä jo nämä pihtien jäljetkin valuttaa tätä. Kun se on pesälämmintä, niin se on hyvin juoksevaa tuo hunaja. Tarholta tuleva hunaja säilytetään kylmässä varastossa siihen asti, että aletaan suunnittelemaan linkousta. Sitten se reippaasti lämmitetään tässä linkoomossa tai lämpöhuoneessa linkouslämpöön ja lingotaan sitten vuorokauden sisällä siitä, kun se on lämmintä. Lämmintä hunajaa ei seisoteta lämpöhuoneessa, vaan pyritään siihen, että se lämmitys- ja linkousrytmi on sellainen, että se lämmin hunaja voidaan lingota ja sitten jäähyttää mahdollisimman nopeasti. Kakku, joka on käytännössä täysin peittämätön, siellä on ihan vain pikkusen peitettyä täällä, niin tästä voidaan ottaa kosteusmittaus ja varmistaa se, että tässä kakussa oleva hunaja ei ole turhan kostia niin, että se kostuttaisi koko tuon erään. Mittari näyttää 16,5%, joka on tosi hyvä kosteus lingottavalle hunajalle, eli voidaan pistää linkoon tämä kakku. Linkouksen jälkeen näin tummaa kakkua voi miettiä, että laitetaanko se jo poistoon vai vieläkö se olisi ensi vuonna käytettävissä. Muut taktiikat on esimerkiksi veitsikuorinta, jolla se kansi leikataan kokonaan pois kuumalla veitsellä. Tai sitten haarukkakuorinta, jolla ne kannet koukitaan irti.
Eli linko tähän mahtuu 20 kakkua. Testataan, että se pyörii. Kansi kiinni. 30 kierrosta minuutissa. Hunajasiiviläinen meillä on tämmöinen kaksinkertainen nylon sukka, eli on hienompi siivilä, johon laittaa sitten karkea siivilä päälle siivilä altaaseen, jossa on hana tuolla pohjalla. Ja lingosta hunaja laitetaan sitten siivilän läpi. Kuorinnassa tähän hunajan matkaan ei kovin paljon jää vahaa. Kaikessa hunajan lämmittämisessä on tärkeää, että lämmittäminen ja jäähdyttäminen tapahtuisi mahdollisimman nopeasti ja hunaja on mahdollisimman lyhyen aikaa lämmintä. Siivilästä hunaja pistetään varastoämpäreihin ja viimeistään tässä vaiheessa kannattaa ottaa tämä kosteusnäyte niin, että tarvittaessa voidaan sekoittaa sitten kosteampi hunaja kuivempaan hunajaan niin, että se lopullisen erän kosteus täyttää sitten asetetut vaatimukset. Samalla voidaan ottaa hunajanäyte laboratorioanalyysiä varten.